Oikein loistavaa perjantaita kaikille. Antaa pesukone tuossa pyöriä. Mulla on siellä osia pesussa. Tämän videon aiheena olisi ruuvata pitkästä aikaa tätä meidän VR6-projektia. Tervetuloa mukaan! No joo, alkaisi pikkuhiljaa olemaan tiskit tiskattuna. Nyt pitäisi purkaa vielä nämä VVT-pyörät. Tämä on se, mistä mä jollain edellisellä videolla sanoin, että tää pikkusen jännittää näitä availla. Syystä, että tänne sisällä ei saa sitä tiivistettä varaosana, mikä on tässä ulkokehällä O-rengas. Mutta kyllä me nyt siitä huolimatta riskillä tämä avataan. Ja avaaminen täytyy tapahtua tietysti niin, että meillä ei mene paikat sekaisin, että kuinka tää on ollut kasassa. Mä vähän meinasin, että mä voisin nippusiteellä nämä yhdistellä kaikki, että nämä pysyis varmasti järjestyksessä. Vedetään tuolta nippari läpi. Ja siihen kiinni. Nyt ne ei mene enää sekaisin ja nyt ne on helppo pestä. Kansi mulla olisi täällä kypsänä, eli pestynä. Se saa olla nyt siinä. Viedään tästä nämä osat kylpyyn kaikki. Pesukone tuossa pyörii, se pitää nyt sen verran taustameteliä, että mä en kuvaa nyt tällä ajalla tämän kummempaa. Valmistelen seuraavaa otosta jo, eli seuraavaksi me keskitymme tuohon uuteen imusarjaan. No pyöriköön nyt tuo pesukone tuolla taustalla, nyt ei jouda enempää odotella tässä. Pitää saada hommaa eteenpäin. Eli tässä on nyt uusi imusarja, tai siis eihän tää nyt mikään uusi ole. Tämähän on ehdottomasti kyllä käytetty. Mutta siis uusille katsojille tiedoksi, että minulla on siis tässä 2,8 litrainen VR6-projekti menossa. Moottoriswappia tehdään. Audi A6 menossa tää kone. Ja tähän tulee 3,2 litraisen VR6 kansi, nokat. Ja sen myötä sitten 3,2 imusarja, pakosarja, suuttimet, läppärunko, mitähän muuta, kaikenlaista. Tää on joka tapauksessa Ovokolta 3,2 imusarja. Tää pitää nyt pestä hyvin, että mä pääsen joulun pyhien aikana maalaamaan tän moottorin. Täällä on näköjään yksi läppärungon pultti vedetty pyöreäksi. No varmaan siitä syystä tuli tää läppärunko tässä mukanakin, että ei oo saatu yhtä pulttia pois tuolta. Jos sinne lyö äksit se tännän oikein tiukkaan, niin mä luulen, että sillä se lähtee. Eihän se ollut kiinnikin. Noin. Sittenhän tässä on sellainen juttu. Vanhat katsojat sen toki jo tietääkin, on näyttänyt tämän jo kertaalleen. Eli täällä on jokaisessa imukanavassa putki. Tämä on siis kaasukäyttöisestä autosta. Toisin sanoen siis kaasu kautta bensa. Ja ne kaasuputket tulee tänne jokaiseen imuaukkoon. Nämä pitäisi nyt saada eliminoitua täältä pois. Ja mulla oli vähän sellainen meininki, että avataan nämä putkilähdöt tästä. Ja jos mä löytäisin vaikka sopivan kokoisen laakerin kuulan, minkä vois laittaa tähän putkilähdön tilalle ja kiristää se tällä mutterilla. Nämä on kumminkin muoviin kierretty nämä nipat. Niin mä en oikein nyt keksi, että millä mä saisin noin tulpattua. Kyllähän niitä nyt on tietysti olemassa sellaisia NPT-tulppia, minkä tuohon voisi laittaa, mutta
jotenkin mua houkuttais kuitenkin jättää noin. Siis yhtään en aja takaa sitä, että voisiko tästä joskus tehdä jonkun ilokasuvehkeen. Ei, pois se mielestä. Mutta siis siitä huolimatta jättäisin ne tuohon. Kokeillaan ottaa ensimmäinen tuosta auki ja katsotaan, että minkälainen tuo rakenne. Niin kuin olettaisin, että eiköhän tämä täältä nouse ihan näin vaan. Täältähän se tulee. Sellainen se on. Siinä olisi nyt tosiaan se mutteriosuus, että jos tuohon väliin nyt löytäisi sopivan laakerin kuulan, sen saisi tällä sitten kiristettyä siihen, niin sehän oli saman asiallinen. Mäpäs käyn vähän katselemassa. Tämä ainakin istuu hyvin tänne mutteriosaan. Se tulisi nuon tuolle toiselle puolelle. Katsotaan miten se menee tänne. Meneekö läpi? Ei. Tämä olisi just hyvä. Mä uskon, että se toimii kyllä tällä. Vai ootteko samaa mieltä? Elikkä sama viritys näihin kaikkiin sitten. No sitten vaan imusarjakoneeseen. Nyt se varmaan tarvitsee tuota pesualustaa. Pitäisikö se pistää nyt ensin vaikka näin päin tai näin päin? Ei kai sen ole väliä. Pistetään näin päin. Sitten vaan kone käyntiin. Ja me saadaan mennä nyt kasaamaan sitten nuo VVT-pyörät. Kokeillaan nyt saadaanko me näitä nippuun. Eli aloitetaan vaikka tästä pakopuolelta. Uskaltaako jo katkaista? Kai se uskaltaa. Kyllä kun ei tuota vielä päästä pois tuolta, niin sen löytää oikeaan koloon tonne. Pistetään sinne nyt vähän assembly-lupea. Tämän jälkeen tuohon kohtaan menisi tämä. Noin. Nyt me voidaan ottaa tuo pois. Ja sinne pitäisi saada toi O-rengas nyt paikallensa. Tämä mua vähän niinku harmittaa, kun näitä ei tosiaan saa varaosana mistään. Ja on niin erikoinen mitta, että ei tahtonut löytyä kyllä oikein noin niinku O-rengas kaupastakaan. No niin, siinähän se on. Sitten tämä vielä tuohon. En tiedä missä vaiheessa mulla oli kamera sammunut. Joka tapauksessa olin ainakin kertovinani tallenteelle, että en tiedä, mulla ei mitään hajua noista momenteista, mihin ne pitää pistää. Mä pistin ne silleen niin, että tuntuu hyvälle. Kyllä tää tuntuu hyvälle ja tää kuulostaa hyvälle, niin mun mielestä tää on vähän niinku tämä asia muovipussiin ja odottamaan kasausta. No ne meni nippuun ja tuli kuvattua vähän niin kuin tuli kameran kanssa teknisiä ongelmia. Kurkataan tänne. Mä oon imusarjan täällä jo kääntänytkin pariin kertaan. Se on, mä luulen, niin se alkaa olemaan kanssa kypsä, että ei tarvi enempää lämmitellä. Paljonko täällä on vettä sisällä? Sitten. Ei sitä nyt paljon. No kyllä silloin vielä aikaa kuivahtaa ennen kuin tätä ruvetaan saamaan käyntiin. Joo, huomattavasti mukavampi tässä istuskella, kun ei kuulu toi kauhea kohina tuosta koneesta, siis pesukoneesta. Otetaan tämä kansi nyt käsittelyyn ja me voitais lähteä oikeastaan vaikka niputtaa tätä kantta.
Siis tarkoitan, että puettaa venttiilit sinne kiinni ja sitä rataa. Niin tää alkaisi sitten olemaan vähän niinku kans muovipussiin ja odottamaan kasausta. Eihän tähän nyt enää oikein mitään voi tehdä. Venttiilityöt on tehty ja kaikki, niin se olisi vähän niinku venttiilivarren kumeista aloitettava nyt. No itse asiassa eipäs olekaan. Nimittäin kun mulla on työkalu tuossa hyllyssä venttiilivarren kumien asennukseen, niin eihän ne sitten tietenkään tähän kanteen sopineet. Tai siis multa puuttuu siitä juuri se yksi oikea koko. Mutta ei se mitään. Mulla on kyllä olemassa toisenkinlainen systeemi, mutta se vaatii sitten sen, että pitää olla venttiili paikallansa, kun kumia asennetaan. Jotenka laitamme venttiilit paikallensa ja asennamme sitten kumit. Yes. Mulla oli tuolla pesukoneessa nämä venttiilit, niin mä laitoin ne tähän vanhaan kannentiivisteeseen järjestykseen, niin ei mene sekaisin, että mikä on mistäkin, koska nämä on tietenkin läpätty tuohon kanteen kuuluvaksi. Niin varsiin voidetta. Ja sinne vain. Sitten tehdään tässä nyt sylinteri kerrallaansa. Vai pysyyköhän ne täällä tuolla assembly-lupella paikallaan? Kyllä ne varmaan itse asiassa pysyisi. No en tiedä. Mut siinä on vaarana kumminkin sitten se, että kun sitä kääntelee, täällä on 24 liikkuvaa venttiiliä, niin ehkä mä laitan ne varrenkumit tuonne kumminkin, niin se pitää ne paikallansa. Alright, siihen suojaputki. Eikö nouse tuon enempää tuolta? Ei. Itse asiassa tota pitää vähän... Olisikohan mulla lyhennettyä putkea valmiiksi? Pääskään katsomassa. Oli mulla siellä lyhennetty putki. Joo, tuo on hyvä. On tää kyllä... On niin pieni tuo kumi, että se ei kyllä tahdo oikein lukittua edes huonosti tänne työkaluun. Että kokeillaan nyt menisikö se kumminkin näin sitten. No, jos se menee rikki, niin sitten se menee rikki. Joka tapauksessa siellä se on. No joo, nyt tähän löytyy oikein tatsi tähän hommaan. Mä saan vaan äkkiä tänne naputella paikalleensa. Aina se on, kun on hetken aikaa tekemättä näitä hommia, niin pitää aina vähän sitten haiskella. Että. Ja sitten kun erilaisia moottoreita. Se on kuitenkin... Tää on mulle uusi moottori, mulle ei oo kaikkia työkaluja olemassa tähän konetyyppiin. Että niin tässäkin tapauksessa niin joutui tosiaan nyt vähän modifioimaan tätä työkalua, minkä mä oon hommannut Sierraan. Eli Sierran dokkikanteen. Niin, tällä onnistuu kuitenkin myös tämä VR6 pienellä modifikaatiolla. Ja niin kuin siitä tosiaan nyt näette, niin mulla on kaikki venttiilit siellä nyt paikallansa. Kun mä ensin ajattelin, että kannattaisi vaan laittaa tavallaan sylinteri kerrallaan, että ei ole sitä vaaraa, että kun mä käännän tämän kannen tähän väärinpäin, että ne levähtää tuohon pöydälle ne venttiilit. Niin. Mutta kylläpä se on, tuo asennusrasva on sen verran tivistä, että se pitää kyllä ne venttiilit tuolla paikallansa. Ei ne nyt niin väliät varret sen tässä ole kuitenkaan. Että. Ai niin, ja niille, jotka ei moottorista nyt välttämättä teknisesti kaikkea tiedä, niin tämmöinen asennuskortonki, mikä tämä on, niin tätä tosiaan käytetään siitä syystä tässä välissä. Tuo venttiili varmaan näkyy hyvin kameralle. Eli kun tässä on nämä urat, mihinkä kiinnittyy sitten ne venttiilin jousilautasen kiilapalat, niin nämä urat saattaa repiä
tämän venttiilivarren kumin huulen täältä sisältä. Ja sitten tää ei enää olekaan tiivis. Siitä syystä, kun tähän päälle asentaa sitten tällaisen kortongin, niin tämän pystyy aivan huoletta painaan tuosta läpitteen ja se ei vaurioita tätä kumia mitenkään. Kyllä se varmaan moni tietää, mutta kyllä mä uskon, että siellä saattaa seassa olla katsojia, jolla ei ole mitään hajuakaan, että minkä takia tuollainen kortonki tuonne väliin pitää pistää. No sitten voitaisiin alkaa niputtelemaan venttiiliä vähän sinne kiinni. Laitan pikkusen tuota moottoriöljyä tänne tällaiseen kuppiin. Ja sekaan sitten Liqui-Molyn asennusrasvaa, niin mä saan sellaista paksua mömmöä tästä. Noin, ja voitaisiin siitä lähteä vaikka tuosta venttiilistä, mikä on tuolla ylhäällä. Dipataan tuonne astiaan molemmat päät. Sen jälkeen jousi paikallensa ja sieltä lautanen perään. Se on noin paksua toi asennusrasva, niin nyt se lautanen pysyy tuolla paikallansa. Pysyppäs nyt siellä. Sitten varovasti. Tosi varovasti. Puristaa vieläkin vähän liikaa. Taas tuon verran pois. No ei siinä. Kokeillaan saman tien seuraavaa tuosta, jos se säätö olisi yhtään nyt parantunut. Joo, kyllä se siitä. Sehän olisi tuota samaa enää 22 kertaa. Ja välillä pitää tehdä vähän jotakin muutakin. En tiedä Mulla oli vähän aikomuksena siis tällä videolla, että olisi saanut ton kannen nippuun kokonansa. Sitten olisi levittänyt tuolta hyllystä noin kaikki osat tähän pöydälle. Ja oltais porukalla päätetty väri. Tai siis väri on jo päätetty, mä oon sen itse päättänyt ja siis luvan siihen saanut. Elikkä moottorista tulee siis uusille katsojille tiedoksi, niin moottorista tulee mannolin värinen. Se on tää tumma violetti, on ikään kuin lohko, venttiilikoppa ja sellaiset isot komponentit. Mutta mä en vielä tiedä, siis keltaisia yksityiskohtia siihen pitää tehdä. Ja mä vähän sitä ajattelin, että matkisko vähän niin kuin sitä Sierra-prokkista, että maalais kaikki hihnapyörät, moottorin korvat ja tommoset keltaiseksi. Mutta kun tässä on myös semmonen vaihtoehto olemassa, että jos tämän kasaista moottorin kokonaan ja tavallaan moottori ilman vesipumppua, ilman mitään, kansi toki kiinni, maalais sen sitten vähän niin kuin päälle, sinne kun se on valmis. Tulisi maalattua kaikki ruuvikki. Mutta onko se vähän liian helppo sitten? Toki niitä pieniä yksityiskohtia on hankala tehdä sitten, mutta kyllä mä nyt pyrin siihen, että mä saisin tämän joulunpyhän aikana maalattua. Ja tosiaan, no taas tää lähtee, ei lähde raiteelta, mutta lähtee pois mun ajatus. Elikkä siis sitä tekisi niinku samahan tyyliin, kun se Sierran moottori tehtiin vuosi sitten.
että ne hihnapyörät olisi keltaisia ja sitten tulisi vähän pientä keltaista yksityiskohtaa. Mutta kun esimerkiksi tässä on nyt tää imusarja, niin mitkä ne olisi ne yksityiskohdat tässä sitten? Onko ne nämä putket? Pitääkö näiden olla keltaisia? Pitääkö tässä jonkun tällaisen osan olla keltainen? Tai tällaisen? Mitä tässä pitää olla keltaista? Läppärunko voisi maalata keltaiseksi, ehkä. Mä en osaa vielä sanoa. Sillä se olisi ollut mukava, kun olisi levittänyt ne kaikki näkyvät osat tuohon pöydälle. Mutta kun tuon kannen kanssa niin menee aikaa ja tiedättekö, tässä tulee kello vastaan. Vähän oli ajatuksena, että mä yhtäkkiä teen VR6-videota vähän teidän kanssa, että saadaan tätä prokkista eteenpäin. Mutta kun tässä on tämmönenkin juttu. Nimittäin kun mulla on ollut tällainen kaveri täällä. Tällainen Viljaporsaan juhlakinkku. Koko päivän täällä lämpöisessä tallissa. Elikkä siis mun tässä saada toi tänään uuniin toi kinkku ja sen takia vähän niin loppuu aikaa, että ei mennä kauhean myöhälle. Mut voihan sitä tulla jatkamaan sitten vaikka huomenna lauantaina. Mutta jos nyt jotain hyvää haetaan, niin enää ei tarvitse purkaa. Että kyllä tää nyt kasaan on menossa kumminkin. Että mähän silloin jossain kohtaa syksyllä sanoin, että tuskinpa on vielä jouluna menossa kasaan päin, mutta on se vaan. Kyllä näin pääsi nyt käymään, että ennen joulua jo ruvettiin kasaamaan. En mä tiedä, ei tästä väkisin tuu mitään. Mä lyön tämän tässä kohtaa ne purkkiin. Voi olla, että mä pari venttiiliä vielä tossa pisteen ja sitten lähden kinkun paistoon. Oikein valtavasti kiitoksia, kun katsoit videon. Ja ennen kaikkea aivan valtavasti kiitoksia niistä D5S-arvontavideon kommenteista. Niitä on tullut melkein 1000 kappaletta. Mä oon todella otettu siitä määrästä, kuinka paljon sinne on tullut niitä kommentteja. En mä olisin ikinä uskonutkaan, että niitä niin kuin lähellä 1000 tulee. Itse arvioin sellaista 200-300. Elikkä oikein paljon kiitoksia siitä ja oikein paljon kiitoksia vielä kerran, että katsoit tämän videon. Toivon, että tykkäsit. VR6-projekti jatkuu taas tuonnempana. Mä toivottelen kaikille oikein mahtavaa viikonloppua. Nähdään seuraavalla videolla ja se on siihen asti kaikille. Moi!